kotona portin takaa. Minä katson ulos. Elämää. Elämää tuolla puskien takana. Onko siellä emokarhu? On. Se mörisee siellä ja sanoo, että muri, muri, muri. Ja sieltä tulee karhun veli. Huselius Masso. Huselius Masso! Oletteko te Huselius Masso? Kuinka te olette viihtyneet karhuemon kanssa? Kyllä. Tällä pienellä tarinalla. Me aloitamme Huselius Masson kanssa tässä. Huselius Masson kanssa tässä vähän katellaan. Ja tähän on tuota maireita kyselty, että minkälainen se minun työpäivä on. Että siitä pitäisi joku maire. Minäpä kerron sen. Sitä ei tarvitse tehdä erikseen mitään maireita, kun minä kerron. Minä lähden 9:00 töihin. Tai oon 9:00 töissä jo. Ja 5:00 tulen pois. 5:00 lähden ajelemaan pois. Ja sinä välillä pystyy tapahtumaan ihan mitä tahansa. Riittäkö tämä selitys? Riittäkö tämä ajatuksen siitä päivästä? Voisin sen tietenkin tarkemmin niin kertoa, mutta kun se on vähän, että sitten, että kun se vaihtelee aina niin paljon tuo päivä, että ei ole joka päivä samallaan. Mutta ensi viikolla kuitenkin niin riittää häseltämistä, kun pitää muonantaa on vielä pyhää. Sitten keskiviikkona tai torstaina pitää se aato käydä hakemassa ja perjantaina lähtee sinne merikarviaan. Kyllä siinä kaikkea touhumista tuossa on ja näin nikkästi. No mikä siellä on? Oloppa Huselius Masso! Huselius Masso! Naapurin koira se vaan on. Lähtee tässä kohta kävelylle. Käytte vaava. Vaanulla vähän. Oppa hiljaa nyt! Vaava käytte tuossa pikku kävelylle ja näin nikkästi. Ei tässä tämä ihmeempiä ajatuksia on, että jatketaan eteenpäin, porskutellaan ja uusin tuulin ja aatto en vieläkin, katsotaan sitten mikä se aatto on kun se tullut, että kyllä minä sen tiedän mikä se nyt on, mutta katsotaan sitten kun se tullut haettu tarkemmin, vähän tarkempi analyysi sitten. Mitä sinä nyt, koittakaa ymmärtää. Karhuemo on ruolossa. Ja katsottapa tuosta, niin nyt se alkaa tuosta, niin jokihan on täysin sulla tuonne, mutta nyt se alkaa tuosta tuo joki, niin tänne päin. Tästähän mennään tämä uoma sitten tuonne. Uoma laskeutuu, uoma. Tosiaan, niin sitten tuli mieleen tuo just tuo GoPron purkkautuminen, niin kyllä se purkkaattuu itekseen sisälläkin. Pikkuhiljaa purkkaattuu itekseen. Kyllä tällä pystyy näin kuvaamaan, että ei se tässä niinku, mutta se silti purkkaattuu niinku itekseen sammoo tahtia ja suunnilleen niinku se olisi vielä. Jollain tavalla, että pitää uusi akku hommata. Että eihän sitä tule mitään, mieluummin kaksi uutta akkua, että hyvä olla varalla niitä, että eikä sitten ohrasesti, jos sattuu joku tiltti tulemaan tai tämmönen, niin ja totta toista kameratakin voisi katsella tuossa, että sitten kun kuvaillaan noita kahdellakin kameralla voisi jotain kalastustouhuja ja sitten kuvata, että olisi veneessä toinen. Vaikka toisessa pesä veneettä toinen ja sitten piässä jää rinnassa se toinen, että tulisi niin sanotusti kahdesta kulumasta. Mahdollisesti pois toinen GoPro olla asiallinen, että siinä saisi vähän semmoista lisää juttua siihen. Mutta katsotaan tuossa, että mitenkä tässä
kehitellään, mitä kehitellään ja näin poispäin. Mutta nämä oli tämmöiset turinat ja lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin. Hei hei.